joulun. Mä tunnen sen, on juhla suuri meillä yhteinen. Kun vapahtaa ja juhlitaan, hän kerran syntynyt on tänne maailmaan. Hän lahja on ja pyhä niin, kun emme unnoittaisi häntä milloinkaan. Niin suuri on hän armossaan, hän hankkinut on meille ikielämään. Niin, kun ei unohtettaisi häntä milloinkaan, meinas tuos joku. Se musiikkihan oli Seppo Sallisen ja minä siinä olin niin kuin ylöskirjoittajana tekstissä, niin sanotusti. Mutta tosiaan niin Jeesus on niin suuri lahja, että sitä ei voi sanoon kuvata eikä mitenkään päin. Mutta se olisi taas seuraavan luukun vuoro. Elikkä 19 sieltä aukiaa ja joku purkki sielläkin oli. Joo, löytyi. On pienellä tekstillä kirjoitettu, mutta jotain tuollaista siinä on. Ei oikein meikäläinen saa selvää, mutta tuollaista se oli. Oli tuota vähän tuollaista kellertävän punaista, kellertävän ruskiaa sanotaan. Olipas hienon makuusta, en kyllä osaa sanoa mitä. Mutta sellaista siellä oli tuossa 19 luukusia. Makoosta tosi oli. Mutta olisiko se nyt taas tällä kertaa tässä ja katsellahan sitten, jos kehtaa joskus näitä loppuja vielä tehdä, kun niitä muutama tässä olisi vielä. Olisiko niitä peretti 5 vielä? Vai laskinko mä väärin? No, ei muuta ole. Taivaan Isän siunausta ja palvellaan Herraa ilolla ja kiitetään ja ylistetään joka tilas. Sitten se on moro.